Tuolla on joku, mikä en tiedä mikä on. Näetkö? Tuolla ikkunassa. Joo. Toi yksi ihminen meni. Jatkuuko se matkaa vielä eteenpäin? Varmaan. Menikö tuosta sisälle? Et sä nähnyt? Ei. Toivon. Okei. Aika rauhallinen paikka kyllä. Ei täällä hirveästi ryysistä ole. No Simpo zoomalla. Mitä se nyt olikaan, niin se ei kutosalta? Mä tiedän, on ainakaan jotain Sauhon videossa.